Yeah. Hey, hey, hey. Yeah. Yeah. No mitä matsi. Hey. Hey. No haha mitä matsi, ei saatu millään tarttumaan niitä kiekkoja, pelkkiä virheitä. Siitä sisuutuneena meidät nähdään tänään hallilla, löydetään voittamisen resepti. Niin on kirjoitettu tähtiin, vielä kun saadaan 16 pelaaja elite sinne halliin. Niin se on siinä. Let's go! Ihan sama ketä vastaan pelataan. Ollaan koko. Tänään vastassa on Jukuri. Ollaan koko. Huomenna vastaan tulee Kärppä. Ollaan koko. Siis ihan sama ketä vastaan pelataan. Ollaan koko. Meidän pitäisi aloittaa oma keräilikorttisarja. Kortteihin täytyisi painaa niin isot sankarinimet, että ne eivät mahtuisi edes kortille. Eli sukunimen eteen sanotaan nyt vaikka maalivahti Sami Käis. Sitten Kiina Muuri Moisio, siis nämä ovat oikeasti pelastaneet meidän. Ihan sama ketä vastaan pelataan. Ollaan koko. Tänään vastassa on Jukurit. Ollaan koko. Huomenna vastaan tulee Kärppä. Ollaan koko. Siis ihan sama ketä vastaan pelataan. Ollaan koko. Hei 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 hei. En mä nyt muista milloin viimeksi ollaan tehty näin paljon maaleja. 5-7 per peli. Siis hyökkäys on ollut todella tehokasta. Pelataan alivoimalla ja päästään silti hyökkäämään. Kähkönen pistää ihan käsittämättömän lätyn hyökkäysalueelle. Sitten on Väärs pyyhältämässä kuin tätä päätä ja sitten tulee maaliin, tekijää maaliin. Sitten on Kähkönen laittamassa oikein nätin suorituksen kruunuksi. Tuolla se purjehdustuuletuksen, johon kuuluu vielä semmoinen tekninen steppausliike. Sitten täytyy sanoa, että meillä on ollut vielä viime aikoina aika hyvin on kääntynyt nämä tasaiset matsit. On ollut hyvä fiilis. Ihan sama ketä vastaan.